Katselet mua, ei kestä enempää. Sä aloitit tän ja siitä tuli tärkeää. Mutta sä et sitä tiedä vielä etkä nää. Olin aivan varma, mä tiesin sen, susta irti pääsisi. Syksyn sävelissä puolessa välissä. 6 kappaletta on kuultu ja 6 vielä luvassa. Eli Laura Voutilainen, Mariska, Kulkukoirat ja Kalle Kaaja, Topi Saha, Marita Taavitsainen ja Yö. Tämän hetken tilanne keräyksessä on 181 000 €. Se on hieno summa, mutta eiköhän pistetä miljoona, tasan miljoona potti. Se olisi kyllä aika hienoa. Hyvin on vielä aikaa. Voit lahjoittaa soittamalla joko artistin omaan numeroon. Tervetuloa takaisin syksyn säveleen. 6 hienoa uutta biisiä on jo kuultu ja saman verran on vielä luvassa. Mukana on kappaleita jokaiseen musiikkimakuun ja siksi kilpailu on todella tasaväkinen. Kannattaa siis lahjoittaa juuri se sinun oma suosikkisi voittoon. Nyt lavalle saadaan naisenergiaa. Vuorossa on monipuolinen ja pitkän linjan artisti Laura Voutilainen ja Dry Sis. Kyllä mä sanoisin, että kerran, että se laukas mun uran. Ja sitten En mielestäin sua saa. Se oli semmoinen iso radiohitti, joka soi vähän joka radiossa ja ihmiset tykkää siitä keikalla ihan hirveästi. Sitten Addicted to You, koska se oli aivan erilaista musiikkia ja mä sain sillä edustaa Suomea Euroviisuissa. Mä nautin tanssimisesta ja rakastan sitä aina. Laura Voutilaisellakin on pian 20 vuotta laulajan uraa takana. Tähtihetkiä on ollut monenlaisia. Niin se saa, saa tanssittaa.
Ne on niinku tähtihetkiä, että vaikka mulla ei olisi niinku takahuoneessa peiliä ja valoa, niin mä voin meikata itteni ja mennä lavalle. Mä oon silleen, että yes, I can do it. Vauhdikas Voutilainen rauhoittuu syksyn sävelessä kappaleella Äiti puutarhaan. Entä jos ei olisi ollut äitiä koskaan? Miten suhtautuisin siihen ja miten sitä turvattomuutta niin kun kompensoisin? Miten ajattelisin, jos mulla ei ollut koskaan äiti? Kun uutta askelmaa mä etsin edestäni, kun usvassa on maa ja yksinäisyyteeni uppoan, kuvajaisen saan. Mua katsoo kasvot kauniit, epätodelliset auliit, missä oletkin, sieltä tulee auttamaan. Kiitos tunteellisesta esityksestä. Tuija Vuori Taaberman, sinä jos joku olet kuunnellut syksyn säveliä, 10 vuotta oli tekemässä ohjelmaa. Sano, miten maailma on muuttunut, miten syksyn sävel on muuttunut? No ainakin musta tuntuu, että tämä on lähempänä sitä alkuperäistä ideaa. Eli tämä on niin kuin suomalaisen musiikin sävellys, sanoituskilpailu. Että tässähän oli vähän semmoinen vaihe jossain vaiheessa, niin kuin, että se oli enemmän vähän tämmöinen show-systeemi ja humorisysteemi. Mutta nyt mä luulen, että se on aika lähellä sitä alkuperäisideaa. Niin, että nyt moukarit ei lentele tuolla lavalla. Ei välttämättä ihan niin.
Me ollaan hyvällä asialla. Onko sun puhelin soinut? Kyllä on, ja oikein kiitettävästi onkin soinut. Se on ihanaa. Miten sä kannustaisit ihmisiä soittamaan? Kyllä mä nyt vaan ne ihan... soi. Nyt ne soi. Kannustan soittamaan, koska tää on todellakin niin hyvän asian puolesta, tää koko juttu, että ehdottomasti olkaa aktiiveja. Seit pahat sudet. Mariska tunnetaan monen hienon hitin tekijänä ja tänä iltana Pahojen susien mukana on myös 24-henkinen mieskuoro Aikamiehet. Pahojen susien kanssa mennään ihan popilla tällä kertaa. Että se on vähän hioutunut meidän soundi, niin aloitettiin edellisen levyn kanssa ne asenneiskelmällä, mutta kyllä tämä enemmän sitten nyt poppiin päin on mennyt. Hip-hoppia, tangoa, poppia. Mariska on aina ollut monipuolinen oman tiensä kulkija. Suurimmat hittinsä hän on tehnyt muille. Tuuli, tuule sinne, missä murseni on. Leiki hetki hänen hiuksillaan. Mä tykkään Staminan Tavasti ja Palamaa ja Jenni Vartiaisen Missä muruseni on. Siinä on ne mun kaksi omaa suosikkiani. Mariskan syksyn sävel-kappale syntyi ystävän kuoleman jälkeen. Hän ei halua lakaista maton alle sitä tosiasiaa, että syöpä korjaa satoa tässä elämässä. Tämähän on siis biisinä, tekstinä Kuoleman kalamies, niin sehän on tämmöistä, niin kuin, siinä houkutellaan kuolemaa pois ja niin kuin, tavallaan sitä käännetään sitä, pyydetään vielä niin kuin lisäaikaa ja pyydetään sitä kääntymään niin kuin, vielä muiden rannoille soutelemaan. Älä souda minun rantaan, älä ainakaan, jos sun perässä on nuotta. Mä pyydän yhtä päivää, vähän enemmän, pyydän vielä monta vuotta. Kalamies se nuotallansa saalista osaamatta erottaa. Ootko valmis lähtemään, mikä kesken sulta jää? Jääkö jotain tärkeää? Tuuli tuutu lauluansa yllä vesien laulaa. Souda veneen loitomalle. Kuolema on kalamies, se nuotallansa saalista osaamatta erottaa. Ootko valmis lähtemään, mikä kesken sulta jää?
Kiitos oikein paljon Mariska, Pahat sudet ja Aikamiehet. Seuraavaksi vuorossa ovat Kulkukoirat ja Kalle Kaaja. Tämä yhtye on tuttu ainakin kaikille Topi Sorsakosken faneille. Sä kirjoitit kirjeen ja kerroit niin. Topi Sorsakosken saappaat ovat suuret täyttää. Eihän niihin kukaan voi astua. Sellaisiin saappaisiin eikä ole tietysti tarkoituskaan. Mutta sen verran pitää sivuuttaa, että perinteitä pitää kuitenkin kunnioittaa ja vaalia. En mä usko, että Topi sitä olisi mitenkään vahva silmällä katsonut. Kalle Kaajan taustalla on rockabiliä, osallistuminen tangomarkkinoihin ja paljon keikkailua Karavaan-yhtyön kanssa. Ei se ole rankkaa. Se on asennekysymys. Kyllähän maailmassa on vaikka kuinka paljon ammatteja, jossa tehdään töitä öisin. Ei se ole mikään ongelma. Syksyn sävelkilpailukappale on nimeltään Sielusi kaipaa. Tämä on hieman erilainen, mitä Kulkukoirilta tai Kalle Kaajalta on koskaan totuttu kuulemaan. Se on soul-sävytteinen. Se on vähän erilainen. Etkö saa millään silmiäsi auki? Etkö jaksa nousta aamun harmaaseen? Eikö mikään miltään enää oikein tunnu? Niin kuin olisi turta päästä varpaaseen. Sun sielusi kaipaa enemmän laulua. Sun sielusi kaipaa jotain kestävää. Sun sielusi kaipaa vähän apua ja ystävää. Ystävä, juuri tänään. Sun täytyy vain soittaa tai laittaa jokin viesti. Ei sen kummempaa ja pian ovellasi on. Ihan turha koittaa selvitä yksin, suorittaa testi ja tyytyä kohtaloon. Sun sielusi kaipaa enemmän laulua. Sun sielusi kaipaa jotain kestävää. Sun sielusi kaipaa vähän apua ja ystävää, ystävää, hyvä ystävää, juuri tänään. Ei ole heikkoutta kaivata syliin meistä jokainen. Hyvä ystävä, juuri
Kiitos Kalle Kaaja ja Kulkukoirat upean svengaavasta kappaleesta. Joka kolmas suomalainen sairastuu jossain vaiheessa elämänsä syöpään. Syksyn sävelet ovat soineet ja soivat vielä kolmen kappaleen verran. Uutta verta Suomen artistitaivaalla edustaa laulaja, lauluntekijä Kaustisilta Topi Saha. Ja susta tuli se, josta lauluja tehdään, se, josta unia nähdään. Ihan ekat biisit, mitä olen väsännyt, on ollut sellaisia suomenkielisiä dylanpastisseja, että niin kuin sieltä se on lähtöisin. Topi Saha arvostaa folk-perinnettä ja vanhoja tarinoita. Joku kyynisempi voisi sanoa varastamiseksi, mutta menneiltä vuosilta löytyy sellaisia aarreaittoja. Tietysti toi lastenloru nyt on aika ilmeinen esimerkki, mutta muutenkin tykkään kyllä käydä penkomassa vanhoja tekstejä ja vanhoja lauluja. Pappi, lukkari, talonpoika, kuppari kertoo myös Topi Sahasta itsestään. On totta kai. Niin, 25, en mä enää ihan nuori poika, pitäisi varmaan keksiä jotain oikeita tekemistä, kun vähän tällaista tyhjätaskuelämää on ollut tässä nyt pari vuotta, mutta ei se, mä pidä sitä mitenkään hirveän tunnustuksellisena tai päiväkirjamaisesti vuodattavana biisinä. Että se on varmaan aika monelle tuttuja teemoja. Thank you.
mikään ei kelpaa. Ja jos Topi Sahan kappale miellytti sinun korvaasi, niin ei muuta kuin soittamaan tai tekstaamaan vitosella. Tai sitten niitä isompia lahjoituksia tänne call centerin numeroon 0600 93223. BB:stäkin tuttu Perttu Sirviö, mites sun puhelin on soinut tänään? Sä oot pärissy kovaa tahtia. Vasen korva meni jo, nyt käytetään oikeeta. Kannattaa soitella, täällä on hyvä meininki. Minkälaisia lahjoituksia sä oot saanut? Joo, siitä 5 tuntista ylöspäin tietysti, että mä pienempi otakaan tänne näin, että mun puhelin ei soi Esalle sen. Mahtavaa, kiitos Perttu. Näyttelijä, laulaja Malla Malmivaara, mikä sai sut lähtemään tänään tänne? No se on näin, että jokainen euro, joka tämän asian hyväksi tulee, tämä neuvontatyö on vaikea, tai se on todella tärkeä asia siinä vaiheessa, kun semmoinen sairaus kuin syöpä iskee päälle, että sen takia olen täällä keräämässä rahaa. Tämän. Sun nimes kirjoitin Santa Andreen. Niin kuin laululla, yhdellä laululla, niin jos siinä niin paljon voi niin kuin ammentaa, niin kyllä siitä on otettu kaikki ilo irti. Ilman Tangon kuningattarutta minä olisi päässyt syksyn säveleen. En usko, että kukaan nyt olisi korvea lotkauttaa, että mikä Taavitsainen mistä Kotkasta. Että kyllä niin aina kaikki asiat auttaa aina toiseen. Ja Marita Taavitsainen on tanssikansan kestosuosikki. Mitä enemmän on tunteet pinnassa, niin sen parempi on kyllä laulaa. Ja sen kivempaa on olla keikalla, että sitten taas saa sitä vastapainoa ja unohtaa niin kuin tietyllä tavalla ne, tai saa purettua ne. Niin semmoiset negatiiviset tunteet, mutta voi nekin purkaa niin kuin hymyssä suin. Kahden pienen lapsen äiti laulaa syksyn sävelessä kappaleen Pieniä asioita. Mun mielestä ne pienet asiat on just niitä, että et kyllähän ulkomaan matkatkin on kivoja ja kaikki ihan on mahtavaa, mutta just se semmoinen, mitä joka päivä tehdään, että saadaan kaikki tyytyväisenä nukkumaan ja onnellisina kauniita unia ja oman kullan kuvia. Pitääkin pieniä
Kiitos. Kiitos Marita ihanista pienistä asioista. Yksi hieno öinen esitys on vielä jäljellä ja sen kuulemme mainospalojen jälkeen. Muistakaa soittaa ja pysykää kanavalla. Voit lahjoittaa soittamalla joko artistin omaan numeroon. Tervetuloa takaisin tänne suoraan lähetykseen. Täällä on jännät paikat, sillä kilpailijoista on jäljellä enää yksi, mutta varmasti kaikille tuttu bändi. Seuraavana vuorossa ovat konkarit jo 30 vuoden takaa. Porin lahja Suomen musiikkimaailmalle, Yö. Vuonna 1981 perustetun Yö-yhtyeen hittilista on pitkä. Ihmisen poika, Rakkaus on lumivalkoinen, Joutsenlaulu, Likaiset legendat ja Särkynyt enkeli. Yhtyeessä on enää vain yksi alkuperäisjäsen, mutta jotain tärkeää on jäljellä. Bändin nimi ja työläisasenne, kova semmoinen puurtamisen meininki. Kyllähän tietysti melkein kaikki muut onkin jo muuttunut. Kun äiti tulee näyttämään kuvaa tyttärensä kanssa, että tässähän on sun kanssas vaikka Tikkurilan pormestarissa vuonna 1984 ja tässä on mun tyttäreni, niin se on 16 ja toisessa polvessa yöfaneja, niin tämmöisiä löytyy aika paljon. No kyllä se tuntuu tosi hienolta, mutta välillä se tuntuu se, että mä oon vähän liian vanha. Yön kestävyyden takana on täysi elämän muutos. Että mä lopetin sen alkoholin kanssa titailu ja musta tuli tavallaan niin kuin päätoiminen yöpäällikkö. Syksyn säveleen Yö osallistuu kappaleella Syyt syntyjen, joka kertoo tutusta aiheesta. Rakkaudesta tietysti ja siitä selittelystä, että kun ei luvata mitään ja on kuitenkin pakko lähteä. En pysy missään siksi, että pitäis pysyä. Sä itket, kysyt milloin, mä en osaa vastata. Enkä lupaa mitään siksi, että pitäis luvata. Syyt syntyjen, salaisuudet jumalten, ne pistää menemään, ne saa mut pelkäämään. Että elämästä vai ei. Tärkein, sä saat mut palaamaan. Enkä rakasta sua siksi, että pitäis rakastaa. Sä itket, kysyt milloin, mä en osaa vastata. Enkä lupaa mitään siksi, että pitäis luvata. Syyt syntyjen, salaisuudet jumalten, ne pistää menemään, ne saa mut pelkään. Että elämästä vai ei jää. Syyt syntyjen, salaisuudet jumalten, ne pistää menemään. Sanot mua leppän karkuriksi, sydäntä ja sielua onnettomiksi. Mua et rauhoittumaan saa, ehkä milloin. Syyt syntyjen, salaisuudet jumalten.
pelkäämään, että elämästä vai ei jää. Syksyn tien salaisuudet jumalten, ne pistää menemään. Yö ja syyt syntien, hieno kappale. Ja oikeastaan sopii illan teema. Hanna Sumari, kiitos ensinnäkin, että olit mukana tässä jutussa ja nyt vastaamassa täällä puhelimeen. Sano yksi hyvä syy. Miksi pitäisi soittaa? Pitäisi soittaa sen takia ja antaa rahaa tähän keräykseen, että kun ihminen sairastuu, niin se on kaikkein avuttomimmillaan. Ja me ollaan kyllä varmaan kaikki koettu se hetki, vaikka ei olisi ollut sen pahempaa kuin flunssa. Mutta kun sä oot sairas ja heikko, niin sun pitäisi vielä osata tehdä paperityöt, etsiä apua, saada vastauksia. Niin nythän nämä rahat menee juuri siihen apuun. Eli siihen, että autetaan syöpäsairaita ja heidän omaisiaan, jotka on usein pulassa. Mitä tehdä? Mitä tehdä kaikille laskuille? Mistä mä saan Kela-korvauksia? Kuka auttaa? Niin, eli kun rahat menee neuvontatyöhön, niin ne menee oikeaan kohteeseen. Ne menee tosi hyvään kohteeseen ja sehän on niinku hullu juttu, että kun sä oot kaikkein heikoimmillas, niin sun pitäisi olla kaikkein skarpeimmillas. Ja kun ei kerran oo, niin on ihanaa, että on joku paikka, mistä voi soittaa ja pyytää apua. Se on tärkeä juttu. Ja mä odotan nyt sitä 10 000 soittoa. Hyvä vetoomus kameralle. 10 000 soitto Hannalle tänne. Tai kelle vaan, sama se. Tosin mä kyllä haluaisin vastata. Se on ihan. Toivotaan, että se tulee tämän jälkeen. Niin. Mikael, ole hyvä. Kiitos Tanja ja Hanna. Kaikki 12 tämän vuoden upeaa syksyn säveltä on nyt kuultu, mutta voittaja ei todellakaan ole vielä selvillä, sillä äänestys jatkuu ihan tuonne tuloslähetyksen alkuun saakka. Sen verran tiedämme jo tässä vaiheessa, että tiukkaa tekee, eli ehdottomasti kannattaa soittaa tai tekstata. Tässä vielä kooste kaikista 12 laulusta. Taidan olla sun, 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 kun näin mä ihastun.
ystävänä vain oli yksinäisyyteen. Ootko valmis lähtemään, mikä kesken sulta jää? Jääkö jotain tai laittaa jokin viesti, ei sen kummempaa, ja pian ovellasi on. Ihan turha koittaa selvitä yksin, suorittaa testi ja tyytyä kohtaloon. Sun sielusi kaipaa enemmän laulua. Talon ja rutosti velkaa. Silkki ja sametti ja sarkaa verkaa. Johan se on kumma, kun ei mikään kelpaa. Kirkon torni kohoaa kattojen ylle. Hyviä asioita, onnellinen on siitä, kun aamu yllä tuun sun kainaloon. Pieniä asioita, joista pitääkin. Pieniä unelmia, joita haaveita. Hienoja kappaleita, ja jos ei nyt verta, hikeä ja kyyneliä, niin ainakin kovaa yrittämistä, täysillä ja tunteilla esitettyjä sävellyksiä. Aika mahtavaa. Kyllä. Ja nyt sinä siellä kotisohvalla saat päättää, kenelle syksyn sävel 2012 voittajan titteli tänään annetaan. Mitä tahansa voi tapahtua, se voi olla tälläkin kerralla pienestä kiinni. Samuli Edelman on muuten mukana tuloslähetyksessäkin. Tähän mennessä meillä on kasassa huikeat 403 000 €. Se on upeaa. Mahtava potti. Hieno summa. Ja kolmen kärki esiintymisjärjestyksessä tällä hetkellä on Jesse Kaikuranta, Yölintu ja Yö. Lahjoita siis suosikkisi voittoon ja auta samalla syöpäpotilaita. Me nähdään jälleen 10 uutisten ja tulosruudun jälkeen. Moi moi! Moi moi! Oikein mukavaa iltaa täältä Helsingin messukeskuksesta ja tervetuloa suoraan syksyn sävel tuloslähetykseen. Äänestys on nyt päättynyt, mutta lahjoituspuheluja rekisteröidään vielä kuukauden loppuun. Täällä on jännitetty ja kohta se selviää, kuka on syksyn sävel voittaja 2012. Ja rahaa on kerätty tähän mennessä upeat 543 000 €, joten kiitoksia kaikille. Kiitos. Hieno summa. Tässä vaiheessa on kuitenkin ehkä hyvä rauhoittua vähäsen. Otetaan lavalle Samuli Edelman ja hänen ihana kappaleensa Avaruus.
ja tähtipolku kauas vie. On toinen maailma, on hämäräinen tie. On tähtiaika uus ja taivaan sinimäärän pää. Kun pilven portaisiin vain kevyt jälki jää. Niin kovin kaukainen on pieni kylä päällä maa. Sen tiet ja talot puut on lumipuussaan. Joku jää katsomaan, kuka lentää. Selkääni mä siivet sain. On kuu niin sininen kuin lentomatkallain. Nykypäivänä voitaisiin varmasti puhua median suosikista. Median suosikin tulee tänne lavalle kertomaan Radionovan Satu Retro Risteli. Hän on nainen paikallaan tähän hommaan, koska on koko syksyn vetänyt Novassa syksyn sävel retroa. Tervetuloa Satu. Satu. Kerropa ensin hieman perusteluja. Millä perusteella media valitsi suosikkinsa tänä vuonna? Tästä artistista todettiin, että hän on ylitsevuotavan hyvä tulkitsija ja vähäeleisyydestään hyvin hempeä. Ja median suosikki on? Jesse Kaikuranta ja Järjetön rakkaus. Hyvä Jesse. Tuleeko Jesse lavalle? Jessen kappaleen ovat säveltäneet Matti Mikkola ja Aku Rannila. Sanat ovat Saara Törmän käsialaa ja sovittajina ovat Eppu Kosonen ja Matti Mikkola. Onneksi olkoon Jesse. Ja sitten on vuorossa itse H-hetki eli voittajan julkistus. Olemmeko valmiita? Hyvä. Eiköhän me olla. Ei pitkitetä piinaa enää tämän pitempään. Eli
Syksyn sävel voittaja vuonna 2012 on... Jesse Kaikuranta! Järjetön rakkaus. Uudestaan lavalle, Jesse. Hienoa. Mikä fiilis? Huhu. Jesse. Koko potti. Onneksi olkoon. Olisitko uskonut, että syksyn sävel voitto tulee kotiin? No en kyllä olisi. Sanaton. Koko potti. Median suosikki ja syksyn sävel. Siis sä oot pärjännyt niin hyvin. Voice of Finland ja nyt tämä ja biisit soi. Siis mitä vielä? Mitä voi odottaa? En mä tiedä. Tää on nyt jotenkin ihan uskomatonta. Mä en osaa sanoa yhtään mitä. Eikö anneta vielä suuret aplodit Jesse Kaikuranta. Wow, hyvä Jesse. Tuleeko moitto biisi? Eli niin kuin tapana on, voittaja esittää vielä voittobiisinsä. Jesse, pääset valmistautumaan. Tässä oli tämän vuoden syksyn sävel. Ei muuta kuin oikein hyvää yötä sinne kotikatsomoihin. Täällä varmasti juhlat vielä jatkuvat pitkään. No aivan varmasti. Kiitos kaikille ja ensi vuonna ehkä nähdään. Jesse Kaikuranta, syksyn sävel 2012. Hyvä Jesse! Jonkun toisen matkaan, soita mulle yöllä, vuoden päästä taas. Voit olla varma, hetkeäkään en mieti, ehdoitta mä saavun sua noutamaan. Sinä oot se päätös, jonka pyörän, takki, jonka käännän, vaikka se, mihin loppuu kohtuus, mistä alkaa hulluus, järjetön rakkaus. Miksi se